ja kamera on päällä. Läpsäköstä ei jäänyt. No ei sillä ole niin väliä. Siellä joku meni. Perä ei kolme. No niin. Odotellaan vähän aikaa. Elikkä voit hattaa. No niin, ja me muistitte sen rytmityksen, sillä lähettää. No niin, ja kaikki meloo. Se keskeltä vaan. Karvan verran vasemmalla reunalla mennään. No niin, ja siitä rytmillä nyt. Jop, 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 jop. Hyvä. Siitä vaan. Jop, jop, no jop. Kaikki meloo, oikea tiukemmin, vasen tiukemmin. Jop, jop. Jop, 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 jop. Kaikki meloo. Jop. Kaikki meloo. Kaikki meloo. No niin, hieno. Vasen jarru. Oikea meloo.